mä toteutan kakkososan tälle trendit, joista on aika luopua videolle. Mä kuosin tän joskus viime vuoden puolella ja nyt tästä on vierähtänyt sen verran monta kuukautta, että meillä on muodostunut uusia trendejä, jotka on mun mielestä kaikki ihan kauhistuttavia. Ja mä ajattelin käydä niitä tässä videolla vähän läpi. Mä toivon, että tää video ei loukkaa ketään. Älkää please ottako tätä itteenne. Nää on vaan tällaisia muotivillityksiä ja mulla ei ole tosiaankaan tarkoitus haukkua ketään. Mäkin oon rokannut jotain näistä jutuista ja rokkaan edelleen, mutta joo, let's start. Aloitetaan ihan ensimmäisenä shortseista ja housuista, jotka paljastaa sun pakarat. Ja näin kesän tullen näitä alkaa nähdä yhä enemmän ja enemmän, eli varsinkin nuoret tytöt käyttää tällaisia farkkuja, mitkä on niin lyhyet tai niin revityt, että sulla näkyy oikeasti niinku pakarat sieltä. Sitten tää on yleensä yhdistettynä johonkin napapaitaan ja tennareihin, ja mun mielestä tää ei oo vaan niinku kauhean kivan näköistä. Tulee sellainen aika niinku halpa fiilis. Ja toinen juttu tähän liittyen on tosiaan nämä farkut, joita on nyt näkynyt myös ihan talvella, mistä sulla on sitten reikä sun takapuolessa. Ja tää menisi ehkä vielä, jos sä käyttäisit siellä alla jotain leggingsejä tai sukkahousia, mut siinä vaiheessa, kun sieltä tulee ihan paljas takapuoli, niin mun mielestä se on jotenkin niinku tosi halvan näköistä. Eli no no! Seuraavasta trendistä, kun mä sanon tän ääneen, mä tuun saamaan paljon vihaa, koska mä tiedän, että tää on nyt oikeesti tosi pinnalla. Ja mun tosi monet trenditkin tekee tätä kaikella rakkaudella, ylipumpatut huulet. Siis huulten täyttö on jokaisen oma asia. Tää liittyy varmasti tosi monen itsetuntoon, että jos sä oot vaikka kokenut aina, että sulla on tosi pienet huulet ja sä haluat isontaa niitä, se on ihan fine, mutta liikaa. Siinä vaiheessa, kun sä oot oikeesti pumpannut sun huulet ihan räjähtämispisteeseen, niin mun mielestä se ei näytä enää kauniilta. Se on kaukana luonnollisesta. Ja tää trendi on lähtöisin varmaan just Kardashianeista, Kylie Jenneristä, mut eihän Kylinkaan huulet näytä tältä. Et kyllä jossain menee oikeesti se hyvän näköisyyden raja, ja mun mielestä se menee siinä, kun sä oot pumpannut liikaa. Seuraavaksi mulla on liian isot chokerit, ja tää on sellainen trendi, jota mä itse rakastan. Mä rakastan chokereita ja mä käytän niitä hyvin paljon. Mut mun mielestä tää kuva havainnollistaa just hyvin sen, että mihin nämä chokerit on menossa. Jokaisessa kaupassa pursua muutenkin chokereita ja on pursunut jo pitkän aikaa. Musta tuntuu, että kaikki käyttää näitä nykyään. Se on vielä ihan jees. Mä tykkään kans näistä, mutta siinä vaiheessa, kun nämä chokerit alkaa leviäntyä tähän malliin, niin ehkä ollaan menty vähän niinku sen hyvän näköisyyden rajan yli, eli ei ehkä, ei. Seuraava homma, mistä olisi aika luopua, on nää feikkipisamat. Ja tää on lähtenyt ihan käsistä, koska jengi ihan oikeesti tatuoi itselleen pisamia. Ja miettikää sit, kun tää trendi on ohi ja sä tajut, että hei, mä haluan näistä pisamista eroon. Niin mitä sä silloin teet, kun sun koko naama on täynnä tatuoituja pisteitä? Niinku ei. Siis jos sä osaat tehdä nää silleen luonnollisesti, että ne näyttää aidoilta pisamilta, niin se vielä menee. Mut jos sä teet jollain mustalla kajaalilla tai eyelinerilla tähän sellaisia pisteitä, niin et sä kyllä silloin huijaa ketään. Ja mä oon nähnyt myös jengiä esimerkiksi baarissa, joilla on alkanut silleen, kun tulee kuuma, kun esim. Tanssii, niin niillä on alkanut sulaa ne pisamat silleen, että niillä on vaan sellainen niin kuin tumma alue tässä, sellaisia epämääräisiä pisteitä, jotka on sit ilmeisesti niitä pisamia. Joten ei. Tästä mä tuun varmasti saamaan kakkaa niskaan, mutta Trasherin vaatteet. Siis mä en edes tiedä, että tää juttu on lähtenyt varmaan jostain Justin Bieberistä ja muista jenkkijulkiksista. Ja nykyään näitä Trasherin vaatteita näkyy ihan kaikilla, niin kuin siis vaatteiden muodossa, lippisten muodossa, huppareina, toppeina, ihan mitä nyt vaan keksitään. Ja näistä on myydä myös feikkiversioita, esimerkiksi Wishissä ja eBayssä ja muualla. Ja mä en siis ymmärrä, tästä tulee mieleen, kun silloin kun mä olin teini, niin oli nämä Svean vaatteet ja muutama vuosi sitten oli nämä Hollisterin vaatteet. Mut mä en ole itse lähtenyt tähän muotivillitykseen mukaan. Onhan nämä ihan siistin näköisiä, mutta mä vaan ymmärrän, että miksi kaikkien pitää just ostaa tätä Trasheria. Mun käsityksen mukaan tää on joku skeittaukseen liittyvä juttu, joten jos et sä skeittaa, niin miksi sä toisaalta käyttäisit jotain sellaista niinku
skeittivaatetta ja mainostaisit sitä niin, että sulla on sellainen iso printti jokaisessa sun vaatteessa, mikä huutaa sit sitä trasheria. Mut joo, nää on vaan mun mielipiteitä. Älkää vihatko, mä en vaan henkilökohtaisesti ymmärrä ja mun mielestä tästä olisi aika luopua. Siinä oli sellaisia tämän hetken juttuja, mitä mulla on tullut mieleen trendeistä, josta mä en kauheasti tykkää. Laittakaa peukkuu pystyyn, jos olet samaa mieltä, että näistä olisi aika luopua tai tykkäsitte muuten videosta. Ja kommentoikaa alle, mitkä on sellaisia muotivillityksiä, mistä sun mielestä olisi aika luopua. Ja hei, jos te haluatte, että mä teen näitä samoja videoita kanssa toisinpäin, eli trendejä, mistä mä tykkään, trendejä, joita mä rakastan, niin kommentoikaa myöskin siitä alle. Mielestäni on hirveän kiva puhua kaikista tällaisista niin kuin muotiin ja tyyliin liittyvistä jutuista, koska ne on mulle itselle niin iso osa elämää ja mä seuraan tosi paljon kaikkia eri muotiblogeja ja muuta, niin joo. Yes, toivottavasti tykkäsitte videosta ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!